Hello ja tervetuloa uuden joulukalenteriluukun pariin. Tänään olisi tarkoitus, että mennään päivä niin, että Romeo ja Patu saa tehdä kaikkia päätöksiä. Ja nytten mä syön jo itse oman aamupalan, niin nyt olisi tarkoitus, että Romeo ja Patu saa päättää, mitä ne haluaa aamupalaksi. Ja sitten sen jälkeen mun täytyisi lähteä Romeon kanssa ulkoilemaan. Ja Romeo saa päättää itse lenkkireitin. Ja katsotaan, mitä kaikkia muita päätöksiä keksitään vielä tänään sitten tähän päivään. Mutta tervetuloa mukaan. Seuraan Romeon ja Patun päivää. Mä otin tuolta kaapista nyt kolme tällaista erilaista patun ruokaa. Täällä on... Tää on joku turskaa, lohta ja nautaa. Niin katsotaan, valitseeko Patu jonkun näistä. Patu, minkä sä näistä haluisit? Kato, täällä on Patu herkkuja. Minkä sä niistä haluut? Minkä Patu? Ei Romeo mene. Minkä näistä Patu otat? Näistä, minkä otat? Katu. Minkä Patu ottaa näistä? Minkä? Patu, minkä otat? Päätä nytte. Nääse ylös. Päätä, minkä otat. Minkä aamupalan otat, Patu? Ei onnistu valinta tällä tavalla. Sitten mun täytyy tehdä niin, että mä laitan kameran jalustaan ja otan kumpaankin käteen yhden vaan ja katsotaan, kumpaan se niistä menee. Tai vaikka nämä reunimmaiset. Kumman otat, Patu? Tuu kattoo. Tule kattomaan, tule. Kumman otat? Kumman? Okei, se kelpaa nyt. Eli laitetaan tätä Patulle. Mutta kyllä oli työ ja tuskan takana, että se sai valittua mitään. Sitten täällä on kahta eri koiraruokaa. Tämmönen mustinateria. Ja sitten härkäherkku, niin katsotaan kumman Romeo näistä valitsee. Mä annan sitten yhtä aikaa Patulle ja Romeolle nää. Kumman haluut? Ole hyvä, kumman otat? Ai sitä Romeo ottaa. Vai sitä? Otetaan tota, kumpaa haistelit ensimmäisenä. Hyvä poika. Tätä vaaleanpunaista mustiherkkua mulla oli täällä avattu pötkö. Niin me otetaan nyt tästä, koska Romeo valitsi tän, niin ei avata uutta sit sen takia. Mut joo, mä laitan tästä nyt lautaselle. Tässä molempien annokset. Mä laitoin vielä kinkkua vähän päälle niihin. Annetaan sitä Romeo nyt. Patu ehti jo häippästä. Kato Romeo, tässä on sun ruoka. Niin, ole hyvä. Siellä on vähän raksujakin toisessa kipossa. Hyvä. Tulisitko säkin Patu syömään aamupalaa? Tulisitko? Mami ottaa sut kuule mukaan. Hups, nyt mennään syömään aamupalaa. Joo. Tässä Patu. Katu. Tässä on Patun aamupala. Siinä he syö nyt itse valitsemia aamupaloja. Romeo taisi syödä pelkästään kinkut päältä vaan. Syö Romeo vähän muutakin nyt kuin vaan kinkut. Jaksat lähteä sitten ulos kohta. Niin, söi sit nyt vähän muutakin. Nyt lähdetään sitten lenkille. Katsotaan. Romeo, odota, pitää ottaa sut kiinni. Katsotaan, mihin suuntaan Romeo haluaa mennä. Paikka. Niin, mami ottaa sut kiinni. Paikka siinä. Noin. Sitten mun täytyy saada vielä hanskat käteen. Odota. Nyt lähdetään katsoa, mihin Romeo haluaa. Mä kyllä melkein voin lyödä vetoa, että se haluaa kävellä kylän läpi kirkolle, koska tässä on mahdollista, että näkee toisia koiria ja enemmän hajuja. Ja sit luultavasti kirkolta se haluaa kääntyä sinne alas. Yleensä se haluaa aina mennä sinne päin. Nyt onkin jännät paikat. Mennäänkö suoraan kirkolle vai päättääkö Romeo lähteekin tänne? Se on poikkeuksellista, jos se päättääkin, että lähdetään tänne suuntaan. Oho. Yleensä se haluaa aina lähteä tonne kirkolle päin, mutta nyt se taitaa haluta lähteä tänne, ellei se tee vielä käännöstä tästä. Katsotaas, kun ja käy. Onko joku hyvä haju? Joo, hyvä haju siinä. Ilmeisesti mennään tänne reunaan.
Joo, rampu, ei me kyllä voida mutkitella molempia reunoja. Jompaa kumpaa reunaa täytyy silti mennä. Aha. Mennään tätä reunaa. Tää ei oo ehkä ihan niin liukas, kun tässä on enemmän tätä lunta, niin on parempi kävellä. Mut joo, tää oli kyllä yllätys, että Romeo halusi lähteä tänne. Odota, rampu. Tulee auto, niin sun täytyy tulla vähän lähemmäs. Mä olin ihan varma, että Romeo olisi lähtenyt tonne kylän läpite tonne. Vähän on tällainen pilvinen päivä, mut kyllä tuolta vähän aurinko pilkottaa. Niin. Mutta oli rampu kiva lähteä välillä tänne suuntaan. Tein mennä joka päivä samaa reittiä. Katsotaas mihin asti Romeo haluu mennä. Usein se menee tästä suorasta jonkin matkaa vielä tonne eteenpäin. Ja sitten siinä yhdessä tietyssä risteyksessä se yleensä haluaa aina kääntyä. Niin katsotaan käykö tälläkin kertaa niin. Katsotaas nyt kuinka käy. Yleensä Romeo haluaa aina tästä risteyksestä kääntyä takaspäin. Niin katsotaan miten käy. Katsotaan, haluaako se vielä jatkaa tästä, vai mitenkään. Yleensä tässä pitää aina käydä vähän haistelemassa hajuja. Niin, hyvä poika. Jep, näin siinä kävi taas, että se käy tässä kääntyy ja takaisinpäin. Mennään takaisinpäin tästä. Myöhemmin Patun kanssa pihalla käymään. Romeolla on ruuat syömättä edelleen. Mä otin tällaiset herkut Patulle ja Romeolle. Niin käydään kysyyn Patulta, haluaako sekin herkun. Romeo näyttää siltä, että hän haluaa ainaskin. Patu on täällä nukkumassa. Huomenta, Patu. Mä tulin kysyyn, että haluaisitko sä tämmösen herkun? Romeokin halusi. Romeo, tässä on sun herkku. Tässä. Romeo halusi herkun ainakin. No niin, se lähti matolle syömään herkkua. Mutta, ai kun vetää jalasta suonta. Haluaisitko sä, Patu, tällaisen herkun? Katsotaan, saaks mä tän auki jostakin. Katos, haluatko tämmösen herkun? Joo, onpas hyvä herkku. Niin, piristyksää vähän sen, niin katsotaan sitten herkut jälkeen, että haluaisitko sä lähteä ulkona käymään. Joo. Sieltä tuli joku tämmönen toinen kamu kattoo. Siinä vielä vähän Patu herkkua, jos Patu haluu. On, haluuko vielä? Eikö jaksa kaikkea nyt, onko unelias olo? Mä laitoin sen lopun tohon noin, niin kyllä Patu sen siitä aikoo syödä. Joo, mennäs pukeen ulkovaatteet ja katsotaan, jos Patu haluaa lähteä käymään ulkona. Patu, kato! Haluatko sä lähteä ulos? Haluatko? Haluatko lähteä ulos? Kato! Se on nyt ihan utelias kuin unelias. Kato, Patu, täällä valjaat. Laitetaanko päälle? Lähdetkö sä ulos? Moi, kun hän on ihan unessa, mutta kyllä saisi herätäkin, ettei ihan koko päivän nukkuisi. Niin, Romeo, herätäkö sä Patun? Romeo haluaisi, että Patu lähtee mukaan ulos, niinkö? Jaksatko sä Patu lähtee ulos? Jaksatko? Sä oot ihan väsyneen näköinen. No niin, lähdettiin liikkeelle. Katsotaan, mennäänkö me Patu ovea kohde. Haluatko sä ulos? Haluatko? Mennäänkö ulos? Tule. Joo, ulos. Täällä on jo melkein hämärää tullut, mutta tultiin nyt vähän pihalle kattoon, kun Patu ei ole pitkään aikaan käynyt ulkona. Niin. Olisi pitänyt koittaa vähän aikaisemmin ehtiä, kun oli vielä valossa. Mitä näkyy? Onko kylmä, onko? Otas nyt muutama askel edes tuossa lumessa. Sitten voi mennäkin sisälle, kun on vähän ulkoillut. Vähän päästiin edes eteenpäin katsomaan. Niin, mutta hän vaan istuu kattelee. Voi sentään niin. Onko Patu kylmä? Niin, Patu ei hirveästi tykkää, kun on niin kylmä.
Mutta sitten taas tämä toinen kaveri on ihan onnessaan aina, kun on lunta, niin hän vaan on onnessaan kierittelemässä. On ihanaa, kun on lunta, on aivan ihanaa. Patu, kskks. Patu, kskks. No niin, mihin sä meet? Mihin mennään? Mihin Patu menisi? Oliko sun ulkoilu tässä? Haluatko sä takas sisälle? Joo. Kerrankin kun pääsis ulos, niin sitten ei. Vai tekisikö sinne mieli mennä vähän haistelemaan? Joo. Vähän tekisi mieli ehkä haistella, kunhan tästä nyt heräilisi ensin kunnolla. Niinkö? Täällä seinän vieressä on vaan niin kauhean pimeetä. Joo. No niin. Nythän alkaa herätä, että jos vähän kävis kattomassa, ees... Ramppu! Ramppu on niin riemuissaan lumesta ja Patu ei oikein tiedä, mihin hän menisi. Niin. Eikö Patu oikein tiedä? Muuta kuin ehkä sisälle. Sinnekö sä menisit? Joo. Onko tassujen jo kylmä? Onko Patu tassujen kylmä? Haluatko sä sisälle? Ks, ks. Patu. Niin, onko kylmä? Kyllähän uteliaana kattelee kovasti, mutta vähän on tassut sillä lailla, että meinaa palella. Joo, vähän meinaa palella jo tassut. Mutta ei täällä ole nyt paljon pakkasta kyllä. Mutta kai se on oudokseltaan, kun hän on niin paljon ollut sisällä vaan nyt. Ehkä se haluaa sisälle takaisin. Meneekö se sisälle? Joo. Otatko sä Patun mukaan, jos me mennään Rampun kanssa katsoa, onko postia? Haluatko sä Ramppu tulla Mamin kanssa katsoa, onko postia? Joo, Jussi vie Patun sisälle ja me käydään katsoa postia. Odota, ei saa mennä tielle. Paikka siinä. Tulee autokin. Niin, paikka siinä. Postit haettu. Romeo kutkuttaa vähän se. Meneekö käymään pissalla, meetkö? Käys pissalla nytte. Mennään vähän myöhemmin vielä uusiksi kävelyllä. Kello on jo edes 4 ja täällä on jo näin hämärää. Me ollaan nyt oltu hetki tässä pihassa Romeon kanssa. Käytiin hakeen postit tosiaan ja sitten on kävelty tässä edestakaisin tätä tietä, mikä menee meidän talon ohite. Ja Ramppu on kiertänyt taloa ja vaikka mitä. Ja katsotaan nyt, että haluaako se vielä vai haluaako se sisälle. Se kyllä parkkeerasi tuohon oven eteen, niin mä luulen, että se haluaa mennä kans sisälle. Haluuko se Romeo mennä sisälle vai mitä sä haluat tehdä? Mitä Romeo haluaa tehdä? Leikkiä vai mennä sisälle? Mitä haluat? Ai sisälle. Mennään sitten sisälle. Katsotaan, jos leikitään sisällä jotain. Niin, mitä me oikein tehtäis sitten sisällä? Ulkoilun jälkeen Patu on päättänyt mennä tänne pellan päälle lämmitteleen. Niin, tää on lämmin paikka, niin siellä tassut lämpiää sitten. Noin, Ramppu tuli katsomaan, mutta saa nähdä syökö se katsoo vaan, näkyykö Patua, että onko pakko syödä. Sä oot kyllä, Ramppu, vähän huono syömään. Mä pesin käsiä täällä samalla, niin kuulu ääntä. Niin, tarvisitko sä jonkun herkun vai ensiksi? Söisitkö sä sun ruoan vai tarvisitko sä jonkun herkun? Ai et syö. Otatko sä sit herkun? Avaatko sä ite kaapin, niin voit saada. Niin, se tarkoittaa, että vedät tästä narusta. Noi, helposti aukes. Minkä sä sieltä haluisit? Haluaisitko sä tällä kertaa tämmösen herkun? Tällaista sä et ole yhtään tänään saanut. Ottaan tämmönen lyhyt, vaan se on mennyt poikki. No, syöt sen ja sitten ruokaa päälle. Mä paistoin täällä jo Romeollekin jauhelihaa, koska se ei syönyt sitä aamuruokaansa. Niin tätä se söi yhden annoksen. Mä laitoin tätä ja raksuja sekaan, niin suostui syömään. Täytyisi laittaa nyt tää loppu jääkaappiin. Patu on vähän huono tekemään päätöksiä, kun se vaan nukkuu kaikki päivät. Niin, Patu. Nukukko sä vähän kaikki päivät, että sä oot vähän huono tekemään päätöksiä, niin.
Voi sentään, oliko hyvä tunnetta, se oliko ja mä tulin herättämään. Mä oon tehnyt tosiaan koneella tuossa editointia ja muuta. Vedin taas tämän saunatakin tähän päälle, kun on kylmä. Mutta täytyisi kohta mennä käymään varmaan rompun kanssa kävelyllä. Kello tulee kohta jo 6:30. Niin voitais käydä nyt jo semmonen iltalenkki. Ja sit vielä ennen kuin mennään nukkuun, niin käytäis tuossa pihassa sit vielä ulkoileen. Mutta jos käytäis syömisen jälkeen lenkki ja sit voitais vähän leikityttää patua myöskin, niin saatais edes vähän jotakin tähän. Tää on vähän huono, kun me ollaan vaan kotona, niin ei oikein mitään ihmeellistä, mitä nuo kaverukset vois päättää. Mutta tää on nyt tämmönen päivä, mitä on normaalistikin patu ja rompun arkipäivät. Nyt me lähdetään käymään rompun kanssa lenkillä ja sit sen jälkeen voidaan piilottaa herkkuja ja leikkiä patun kanssa. Joo, eli nyt ensin ulkoilemaan. Ja koska siellä on pimeetä nyt, kun kello on jo 7, niin me mennään taas tuonne kirkolle päin kylän läpite, koska se on ainoa, missä täällä on katuvalot ja mä en lähde pimeeseen. Joten se on vain yksi reitti, mitä mennään iltalenkillä aina. Paitsi kesällä sit, kun on valosaa, niin sit voi mennä muuallekin. Ei meinaa oikein edistyä tää meidän kävely, kun Romeo vaan haistelee ihan hirveästi kaikkea koko ajan. Ja täällä on ihan sairaan kylmä, niin mä en tarkenisi seisoskella paikallaan. Mutta kyllä tän pikkuhiljaa etenee tää kävely. Nyt saavutaan lenkiltä kotiin taas. Joo, se oli ihan hyvä lenkki, mutta täällä on niin kylmää, että mulla on sormet aivan jäässä, sen takia mä en oo ihan hirveästi kuvannut. Mutta romppu sai haistella ja tuli käytyä kävelyllä. Patu on koko päivän nukkunut melkeinpä, niin nyt olisi leikkiaika. Niin Patu, mennäänkö leikkimään vähän? Olisiko se Patun leikkimisaika? Jep. Tää on kyllä Patun lempileikkiä. Eikö taas sukii siihen? Oi vois. Raapasin, kun se mois, mä laitan käden lähemmäs. Patu, mihin sä oikein meet? Tulit vähän lähelle. Onko Patu kivaa, onko? Niin, täällä alkaa herkkujen piilotus, kuule. Alkaa. Istuuko sä tähän keittiön odottamaan? Hyvä poika. Odota tässä kilttinä, niin mä menen piilottaan tänne pirttiin. Mä laitoin osan tähän eteiseen ja osan pirttiin. Älkää valittako tästä kaauksesta, mikä täällä on. Jotenkin tänne on päässyt tulemaan kaaus. Siinä oli yksi herkku. Missäs muualla on vielä? Se oikein haisee. Missä? Meni ohi. Oho, siinä oli Jussin sylissä yksi herkku. Häntä huiskii pöydältä kaikki alas sillä välin, kun oli niin ihana yllätys. Joo. Vai mitä? Sieltä sä jo löysit, mutta
tossakin on vielä yksi. Siinä oli yksi, joo. Hyvä poika. Siinä oli vähän sen nyt aktiviteettia molemmille koirille, tai molemmille koirille. Joo, koiralle ja kissalle kummallekin. Mutta Romeo saa jäädä etsiä loppuja herkkuja tuonne. Ja mä aion nyt mennä sohvalle hetkeksi. Mä oon koko päivän tänään tehnyt kaikkea mahdollista, kuvailu tämän videon lisäksi toista videoa ja editoinut ja tehnyt muita työhommia ja käynyt pihalla ja siivonut keittiö ja kaikkea. Niin nyt mä aion mennä, kello on 7:50 illalla ja mä aion nyt mennä sohvalle. Katsotaan, että vieläkö tarjotaan iltaruokaa sitten rompulle vähän se. Ainakin sitten iltaulkoilun jälkeen vielä hampuluun saa, eli dentastiksi. Mä laitoin Roomiolle tarjolle tänne sen aamuruuat ja vähän kinkkua päälle, niin kinkut kelpasi. Sitten siinä edelliset ruuat tai osa niistä ja sitten vielä vähän raksuja tuossa yhdessä kipossa. Eli on niinku kolmessa kipossa iltaruokavaihtoehtoja. Kello tulee nyt 10. Mä ajattelin, että käydään herättämään Patukin kattoon, että syisikö se iltapalaa. Patu herää yleensä tähän aikaan vasta, että Patun aamu on tälleen illalla. Täällä se pikkunen kerä on. Joo, täällä on pikkusella kerällä Patu. Miten sä, Patu, voit olla niin väsynyt, että sä nukut kaikki päivät? Niin, Romeo kattoo ihmeissään. Romeo pitäis vaan silittää, joo. Niin pitäis. Voi Patu. Tutitko sä kattoon, että onko nälkä? Onko sun nälkä? Miten se voi olla näin pieni kerä? Mä en taju. Näin pienen pieni kerä on se Patu. Vai mitä, Romeo? Romeo juoksee edestakaisin vaan, että minua huomioikaa, minua. Niin. Moi sinua. Niin, Jussi lupasi käydä sitten Romeon kanssa vielä pihalla vähän. Joo, jos Romeo söisi vähän iltaruokaansa. Mutta entäs se pikkunen Patu? Jääkö sä vaan nukkumaan, etkö sä tuu kattoon iltapalaa? Niin, sä syöt sitten raksuja, kun jaksat nousta. Joo. Sanoiko se Patu, että kiitos kun katoitte meidän päivää? Joo. Entäs Romeo? Tuuks sä sanoon, että kiitos kun katoitte? Tuu tänne sanomaan, tuu. Noin. Sanoiko säkin katsojille, että kiitos kun katoitte? Annoiko sä oikein käsipäivää? Joo, noin, Romeo on niin kiltti ja hieno poika. On hyvä. Me yritetään Rompun kanssa saada yhteiskuvaa täällä. Onnistuuko Rompu? Ei taida onnistua. Mutta joo, tänään oli tällainen joulukalenteriluukku, missä Romeo ja Patu sai päättää asioita ja sai olla pääroolissa tämän päivän luukussa. Aina pyydetään, että näytettäisiin Romeoa ja Patua, niin tänään nyt näkyy niitä ainakin paljon tällä videolla. Mutta kiitos tosi paljon, kun katsoitte. Toivottavasti tykkäsitte. Saa laittaa peukkuja ja olisin tosi kiitollinen, jos tilaisitte myöskin mun kanavan. Se olisi mulle sellainen suuri kiitos. Ja ei kai muuta, kun nähdään sitten taas huomisen joulukalenteriluukun parissa, joka on sitten taas erilainen kuin tämä. Joten kiitos ja moi moi!